Mä muistan pitkä kuuma kesä vuonna 85, kun mä olin 15-vuotias, niin mä olin ihan varma, että se niinku kertoo mun kesästä. Tampereen Työväenteatterin vuonna 85 Manserock-musikaali sai ensi-iltansa syksyllä 2006. Syksyllä 2009 siitä tehtiin remix-versio ja Suomen katsotuin kotimainen musikaali jatkaa kulkuaan. Tarina kertoo tamperelaisista ihmiskohtaloista, ystävyydestä, intohimosta, petoksesta ja rakkaudesta, Eppu Normaalin, Juisen ja Popedan 80-luvun sävelin. Aikakautta katsotaan vähän kauempaa, sillä tekijät Heikki Syrjä ja Riku Suokas kävivät 80-luvulla vielä koulua yläasteella. Hyvin nopeasti päätettiin, että tämä ei voi olla takahuonemusikaali, että ei voi kertoa musiikkimaailmasta, että tavallaan tässä maailmassa näitä bändejä ei ole olemassa. Niin sitten esimerkiksi Lokomo oli meille molemmille sellainen myyttinen missä me suurin piirtein nähtiin sulaa laavaa ja savua ja pelkkää hikiä ja terästä, joka taipuu miesten tahtoon. Joo, mistä välitunnilla on puhuttu, että se on tosi suora juttu. Näyttelijä Sami Hintsanen on esittänyt pääroolia Tommi Turmiolaajo parisen sataa kertaa. Petra Karjalainen hyppäsi remix-versiossa Karoliinan rooliin. Pitkin polkupoloista rinnalla. Aivan hurmaavaa yleisö, että harvoin tuolla näyttämällä saa tuommoista kokea, että siis vaistoo oikein se yleisön energiaa, yleisön riemun siitä esityksestä. Ja täällä on ihan niin kuin rockikonsertissa tähtenä lavalla kaikilla olo, että sehän on aivan ihanaa. Kyllä se on aikamoinen yhteisöllinen kokemus varmaan, että kun ihmiset tulee tätä katsoa useita kertoja ja siellä niin kuin, minkä takia ne tulee useita kertoja, mä uskon, että ne haluaa kokea ne samat fiilikset sitten jonkun muun kanssa. Mitä sä oot mieltä? Lähdetäänkö polkeen tuopilla vai mennäänkö oikotietä kossuun? Tämän musikaalin voima on tutunoloisissa henkilöhahmoissa, musiikissa ja sanoituksissa, jotka koskettavat laajaa joukkoa. Ne on kauhean tavallisia kadun tallaajia, mitä löytyy minkä vaan kaupungin lähiöstä pilvin pimein. Tämmöisiä niin kuin normaali ihmisiä, jotka yrittää vaan löytää järkevän paikkaansa yhteiskunnassa. Musiikki menee suoraan sieluun. Siinä ei ole mitään välissä. Niin kun nämä liittyy varmasti kaikilla johonkin semmoiseen nuoruuteen ja ihaniin elämäntilanteisiin ja petettyihin ja jätettyihin ja rakastuneisiin ja kaikkiin, niin se osuu varmaan meihin jokaisiin. Aika paljon on tullut sellaisia, että palautteita meille, että on käynyt katsomassa ja sitten haluaa esimerkiksi tuoda omat lapsensa katsomaan tätä, että tällaista silloin oli. Ja siis tämä liittyy siihen samaan, että siis sitä katsoo, mitä mä sanotaan, että 80-luvun aika, jota kaikki kaipaa, mutta johon kukaan ei kuitenkaan ihan oikeasti halua palata.